Koulutusvideot ovat usein parempi keino uuden oppimiseen verrattuna webinaareihin, luentoihin tai luettaviin teksteihin. Videoita voi katsoa omaan tahtiin, videoita voi kuunnella omaan tahtiin. Tarkoitan siis sitä, että voit kuunnella tekemiäni videoita, kun kävelet metsässä, sillä pidän sinut mukana kärryillä kertomalla, mitä kuvassa näkyy. Voit myös katsella videoita hiljaisuudessa, sillä tekstitykset antavat siihen mahdollisuuden. Minä satsaan videoiden saavutettavuuteen. Teen erilaisia videoita kielen vuorovaikutuksen eri teemoista. Kaikki videot perustuvat uusimpaan aihepiirin tutkimukseen. Katsotaan kohta muutama esimerkki videoista, joita olen tehnyt. Jos kaipaat uutta näkökulmaa kieleen, kommunikointiin tai vuorovaikutukseen tällä tyylillä, niin ole yhteydessä. Metsässä kaikki liittyy kaikkeen. Asioiden välillä on valtavasti yhteyksiä. Samalla tavalla kielessä ja kielen oppimisessa kaikki liittyy kaikkeen. Ekologinen näkökulma ottaa huomioon nämä asioiden väliset yhteydet. Toimijuus, agency. Toimijuus itsessään määritellään ihmisen mahdollisuutena aloittaa, jatkaa ja lopettaa toimintaa. Ahern'in määrittely on tässä englanniksi. The social culturally mediated capacity to act, eli sosiokulttuurisesti välittynyt mahdollisuus toimia. Tervetuloa kieliluokkaan. Tämä paikka saa ainakin minut muistamaan sen päivän, jolloin kolmosluokkalaisena aloitin ensimmäisen vieraan kielen, englannin kielen opiskelun. Eleitä voi luokitella. Ja mun mielestä on tosi tärkeää, että kun puhutaan eleistä, varsinkin niin kuin teidän työn kontekstissa, niin on hyvä voida kertoa tarkemmin, että millaisista eleistä nyt keskustellaan. Eli käsillä tehtävät eleet voi edelleen jakaa osoittaviin eleisiin, ikonisiin eleisiin, näihin embleemeihin, metaforisiin eleisiin ja syke-eleisiin. Videoiden erityisenä vahvuutena oli selkeä ja johdonmukainen esitystapa. Kuvien ja tekstien yhdistäminen teki sisällöstä helposti seurattavaa ja visuaaliset elementit auttoivat konkretisoimaan opetettavia asioita. Mielestäni näitä videoita saisi olla enemmänkin. Aihe oli todella mielenkiintoinen ja sain videoista runsaasti uutta näkökulmaa opintoihini. Videot olivat sopivan mittaisia ja niissä oli kompaktisti hyvää tietoa. Katselin videot todella moneen kertaan. Lopputekstit. Tuotanto, Raami Kehittämispalvelut Oy, kuvaus, editointi ja tekstitys, Outi Pippuri, Vuorovaikutuspalvelut Kolmio Oy, Raami, Elina Tapio, Raami Kehittämispalvelut Oy, verkkosivu raamioy.fi. Raami kehystää osallistumisen.